Lähtövuoro on Aaltosen Mikko ja Border Collie Sky. 427 Erre, 428 Roope valmistautuu. Maija ja viratavirheet. Voi sua. Se menee toisten nappuloille. Kokeilla. Maija ja Viva Eero. 30-29. Oho. Sky. Nyt ollaan kiinni Suomen mestaruudessa oikeinkin tiukasti, nimittäin Mikolla on kova pohja, -671. Ja Mikko osaa tämän homman. Mikko tietää, katsokaa mikä käännös. Samoin siinä. Ei tehdä tippaakaan ylimääräistä, vaan käännetään niin tiukasti kuin mahdollista. Sitten Kepele hienosti. 36-34 riittää voittoon. 36-34 riittää voittoon. Ja nyt sitten tämä kontakti. Eihän Mikko tee kontaktivirhettä Skyn kanssa. Eikä tee. Aivan loistavasti. Nyt mukaan hei ystävät hyvät. Mikko mennään sotkeutuu askeliinsa.